No niin, Santtu, justiinsa ottelu päättyi, hävitti NJS:lle 3-1 tosiaan, ja mikä meni tänään vikaan? No tänään meni se vika, että ei ollut vielä sellaista niinku kokonaistäyttä semmoista niinku ehjää peliä, että se on ollut meillä niinku koko tämän harjoituskauden ongelma. Pitäisi saada niinku ehjä peli silleen, että me saadaan niinku kaikki jätkät on messissä 90 minuuttia, että kunto pitää saada kohille silleen, että niinku jaksetaan se 90 minuuttia painaa hommia silleen, että tänäänkin oli niinku osittain ihan hyvä ja osittain sitten heikko. Oliko pelissä kuitenkin jotain positiivista? Oli mun mielestä paljonkin positiivista, että vaikka tämä tappio tuli ja ei niin kovalle Engille, niin mun mielestä niinku osittain oli tosi hyvä ilme kuitenkin äijille. Mun varmaan jokainen paino kuitenkin hommiin niin paljon kuin jaksoi. Kova harjoituskausi nyt on takana ja se varmasti näkyy myös tässä, mutta oli paljon positiivista, hyviä hyökkäyksiä, saatiin osittain myös sitä meidän omaa peliä pelattua. Kyllä tässä hyvä tulee. Meillä on vielä yksi harkkamatsi tässä ennen kauden alkuun. Se on Honkaa vastaan. Mitä pitää vielä niin kuin hioa, että ollaan täysvalmiita kautta varten? No tietenkin sitä just niin kuin sanoin tuossa alussa, että saataisiin se täys 90 minuuttia silleen, että oltaisiin niin kuin koko peli kaikki messissä. Että ei ailahtelisi niin paljon. Et nyt me ei vähän ailahtelee peli vielä liikaa, mutta kyllä se siitä, meillä on kunto, meillä on kaikki ajat hyvässä kunnossa. Kyllä mä uskon, että Honka-pelin jälkeen niin ollaan täydessä formissa ja kaikki on ready kauteen. Mahtavaa, kiitos. Kiitos.